Tervehdys kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa jälleen kerran tänne Ossin Leffa-arkistokanavalle. Ja nyt on kuvailu aika paljon videoita tässä viime aikoina ja niitä on nyt sitten tupsahdellut paljon sitten tänne YouTubeen. Ja mulla on tossa oikeastaan julkaistuna melkein kaikki videot tässä vaiheessa, kun mä kuvaan tätä, mitä mä oon kuvannut. Yhtä videota lukuun ottamatta ihan vaan sen takia, koska se vaatii sitten vähän enemmän leikkausta, niin en nyt sitä tässä ole vielä kerennyt teille tuuttaamaan ulos, mutta tosiaan top 100 listaus jatkuu sitten todennäköisesti tämän videon jälkeen, eli mä taas sitten puserat näitä tämmöisiä nopeampia videoita ulos, koska let's face it, Ossin leffapäiväkirjat on sinänsä aika helppoja työntää ulos, koska mä vaan kuvaan sen jonkun tunnin, puolitoista tuntia, kun mä horisen jostain leffoista, mitä mä oon just kattonut. Ja sitä käytän sen editointiohjelman läpi silleen, että mä tyyliin laitan siihen kiitokset kanavan jäsenille ja niin edespäin. Ja samalla lailla nämä videot, nämä leffakokoelman läpikäyntivideot, niin nämä on samanlaisia. Mun ei oikeastaan näitä tarvitse mitenkään leikata tai editoida sen kummallisemmin. Ja sit mä teen jotain thumbnailejä, että ei mun oikeasti, näihin ei mene aikaa. Sitten tietysti on näitä videoita, niin kuin vaikka top 10 videot ja näin, niin niihin mä sitten panostan eri tavalla ja editoin niitä enemmän. Mutta mun mielestä on kiva tehdäkin välillä näitä tämmöisiä rennompia videoita, että ei tarvi alkaa leikkailemaan turhaan mitään ja sen semmoista. Mutta hei, jatketaan tätä leffakokoelman läpikäyntiä ja tää taitaa nyt olla sitten neljäs jakso jo tässä, että tää on mennyt aika nopeasti. Ja mehän ollaan aloitettu näistä mun takana olevista pohjoismaisista DVD-julkaisuista tai pitkälti pohjoismaisista DVD-julkaisuista. Jos et tiedä mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että takakansitekstit löytyy niin kuin norjaksi, tanskaksi, suomeksi, ruotsiksi, joskus ehkä jopa islanniksi. Eli nämä on tämmöisiä niin kuin yhteispohjoismaalaisia julkaisuja, että levittäjien ei tarvitse tehdä niin kuin useampia tai joka maalle omia kansia. Mikä tarkoittaa sitä, että elokuvien kansissa on sitten alkuperäiset elokuvien englanninkieliset nimet. Ja multa sitten löytyy näiden Pohjoismaiden julkaisujen seasta sitten myös nekin elokuvat, missä takakansiteksti tai se julkaisu on tälleen yleisesti englanniksi, mutta sieltä löytyy sitten niin kuin suomalaiset tekstitykset. Eli mutta nekin voi kokea semmoisiksi niin kuin yleiseurooppalaisiksi julkaisuksi, tai miten, mikä oikea termi niille nyt onkaan. Ja mehän ollaan käyty tuossa nyt vähän pienempiä julkaisijoita, tai semmoisia, mitä mulla on vähemmän läpi. Sitten me ollaan käyty Paramountia, 20th Century Foxia, jne. Tällä kertaa meillä on Scanboxi, eli mä otin nyt tähän kaikki Scanboxit tähän kyseiseen videoon, ja näitä mulle ei ihan hirveästi ole näitä pohjoismaisia julkia, koska useimmat leffat mulla, niin kuin mitä mulla on DVD:llä, niin ne on suomalaisia julkaisuja, tai sitten mä oon päivitellyt Blu-raylle noita leffoja, koska mä en silleen varsinaisesti keräile pohjoismaisia julkaisuja, ellei nyt ole jotain semmosia pikkuleffoja, mistä nyt ei sitten löydy jotain hyvää niin kuin Blu-rayta, tai ei löydy Blu-ray-julkaisua ollenkaan välttämättä. Mutta lähdetään liikenteeseen nytten vähän vanhemmista Scanboxeista. Onhan mulla tietysti sitten noita Scanboxi Suomi-julkaisuakin löytyy sitten tuolta suomenkielisten DVD:den puolelta, tai Suomi-julkaisujen puolelta. Mutta lähdetään näistä vähän vanhemmista. Nämä vanhemmat, näissä on tämä logo niissä uudemmissa Scanbox-julkaisuissa. No, niillä on itse asiassa muuttunut se niiden niin kuin logo aika monta kertaa, mutta niissä vähän uudemmissa on sitten pelkästään tämä tämmöinen ikään kuin joutsen niin kuin isolla. Mutta joo, tässä on sitten Steven Seagalin Belly of the Beast. Tämä löytyy sitten tästä näin pohjoismaisena Scanbox-julkkana. Ja Belly of the Beastistä mä oon kyllä keskustellut tuossa Ossin leffapäiväkirjassa, kun kattelin tämän. Tämä oli tämä joku leffa, missä Steven Seagal nyt menee menikö se johonkin Taimaaseen vai Filippiineille vai mihin se nyt sitten menee. Sen tytär ja sitten joku kuvernöörin tytär kidnapataan siellä ja sitten Steven Seagal lähtee sinne niin kuin
Where is my daughter? Ja tälleen näin. Toisin kuin Urban Justiceissa, että who killed my son? Niin tässä se menee sitten etsiä tytärtää. Ja, joo. Täytyy sanoa, että nämä kaikki 2000-luvun siikalit, nämä menee jotenkin välillä niin kuin ihan sekaisin päässä, että mikä oli mikäkin ja niin edespäin. Mutta sille sekannukselle ei ole loppua, koska mulla on tuolla katsomattomien listalla vielä lisää Steven Seagalia tulossa kyllä sitten. Mutta joo, niin, ei mulla tästä sen enempää. Muistaakseni tää oli ihan näitä tämmösiä niinku siedettäviä siikaleita, siis niinku jollain tavalla siedettäviä, mutta ei mitään ihmeellistä todellakaan. Sitten löytyy tämmönen jonkinnäköisessä kulttimaineessa, muistaakseni tämäkin elokuva on, onko tää 2000-luvun alusta tämä leffa, ja tämmönen elokuva kuin Jeepers Creepers. Tässä biisissä, kun tässä elokuvassa soi monta kertaa tämä Jeepers Creepers, where'd you get those peepers, where'd you get those eyes, joo. Niin en nyt hitollakaan muista, kenen ohjaama tämä leffa oli, mutta kuitenkin. Jeepers Creepers on kauhuelokuva 2000-luvun alusta, missä vähän niin kuin toisin kuin Screamissä, no okei, Screami tuli jo 90-luvulla, mutta kuitenkin niin kuin Scream vähän niin kuin alkoi tekemään parodiaa sitten niin kuin näistä vanhoista slasher-leffoista, tämmöistä perinteisistä kauhuelokuvista, niin kuin, no siis niin, no slasher, niin, lähinnä slasher-elokuvista. Ja sitten se poiki niin kuin kaikkia tämmöisiä, tiedän mitä teit viime kesänä, elokuvia ja kaikkea tämmöistä, mitkä nyt mun mielestä ei ole mitään maailman parhaimpia, mutta kuitenkin, Jeepers Creepers, musta tuntuu, että se menee vähän siihen samaan kastiin sille, että siinä niin kuin samassa vanavedessä on keksitty silleen, että hei, tehdään joku tämmönen niin kuin slasher-leffa, missä on sitten joku tämmönen niin kuin yliluonnollinen slasher-pahista. Toki Screamissähän ei ole mitään yliluonnollista pahista, eikä tiedä mitä teit viime kesänä elokuvassa, mutta tässä on tuotu tämä tämmönen niin kuin yliluonnollinen juttu mukaan, ja tästä on varmaan ehkä 1,5 vuotta, kun mä oon tän kattonut viimeksi, ja ennen sitä mä oon nähnyt tän kerran, ja jos mun muistikuvat nyt oli oikein, niin oliko tässä jotain nuoria, ne ajaa, niinku, niillä on joku niinku roadtrippi menossa, että ne on menossa niinku jostain koulusta vissiin perheen luon niinku, joksikin niinku for the holidays tälleen, ja sitten ne kohtaa tämmösen jonkun ihmeellisen murhaajan, Justin Long tässä taisi olla mukana. Joo. Oliko Justin Longi oli mukana tässä, joo, ja mä en oikein muista miten se toimi tää murha, mutta muistan vaan että ne ajaa autolla ja sitten se ihme säkkipäinen äijä niin roikkuu siellä auton katolla ja sitten ne ei pääse mitenkään eroon siitä, ja joo. En nyt rupea selittää sen. Jotenkin niinku tää on semmoinen leffa niinku, jotenkin mä muistin että tää oli niinku tosi hyvä leffa. Et mä oon joskus mun serkunkaan kattonut tää ja sitten ei tää sitten kun mä katson tämän uudestaan, niin ei tämä nyt mikään niin ihmeellinen todellakaan ollut, mutta kyllä tämä on tämmöinen, mikä on hyllyssä halunnut säilyttää. Ja selkeästi todella hyvä elokuva, kun en muista, mitenhän se homma nyt toimi, mutta jotain, löysikö ne jonkun ruumiin tuossa ensin ja sitten tapahtui jotain, mä en muista. Mutta kuitenkin, tuommoista yliluonnollista slasher-juttu. Sitten mennään ja katsotaan vähän lisää Seagalia, The Patriotia. Tässähän Steven Seagal näytteli jotain virustutkijaa tai jotain tämmöistä, joka oli sitten tyyli jonkun pikkukylän lääkäriksi mennyt tai jotain, mitenhän se oli, lääkäri ja immunologisti, joo, Wesley McLaren, joo. Niin, se on Steven Seagalin rooli tässä elokuvassa, ja joo, joku kaupunki sitten niin kuin joutuu karanteeniin, ja siellä on jotain terroristeja, jotka uhkaa sitten räjäyttää, vapauttaa jotain jonkun viruksen sinne, ja, tai niiden on tarkoitus niin kuin vapauttaa joku virus sinne kaupunkiin. Ja sitten Steven Seagal tulee sieltä ja se potkii ja hakkaa ja sitten riisuu ukkoja aseista jälleen kerran. Ja sitten se, tässä oli taas kaiketi joku tämmöinen environmental joku niin kuin message. No, tää on näitä Steven Seagalin 90-luvun lopun leffoja. Ei nyt mitenkään semmoinen, niin kuin, ei todellakaan sitä niin kuin Steven Seagalin niin kuin sitä niin kuin 2000-luvun tasoa, että kun silloin se teki niin paljon kaikkia paskaa ja elokuvia, ja Foreigneria ja mitä kaikkea, Black Dawnia ja tämmöisiä niin kuin ihan uskomattoman huonoja elokuvia, niin ei tämä nyt ihan siihen mene, mutta tämä on just niitä semmoisia väliinputoja Seagaleita, että sä katot kerran ja sitten
sä viet ne joko divariin tai sitten sä niinku jätät hyllyyn, koska sä oot tämmönen Ossi, joka on silleen, että no mä haluan säästää kaikki Steven Seagal-elokuvat, mitä mä ostan, koska Steven Seagal on hauska hahmo ja niin, se on vaan hauska hahmo. Mutta joo. Sitten otetaan tästä parikin leffaa samaan aikaan, koska mä muistin, että mulla oli Scream 1 ja 2 niin suomalaisena julkaisuna, mutta ne olikin niin Scanboxi näitä Nordic-julkkia. Scream 3, niin se oli tuossa aikaisemmassa jaksossa, kun käytiin noita, tai jossa, oliko se viimeisin jakso, mutta käytiin Nordisk-filmin näitä pohjoismaisia julkia läpi, niin siinähän, mä en muista sanoinko mä siinä jopa, kun siinä oli Scream 3, oli niiden levittämän sitten, niin sanoinko, että mulla on nämä suomalaisina niin kuin versioina, mutta eipä ollutkaan, ne olikin Scanboxeja molemmat sitten. Mutta miehellä, jolla on niin vitusti filmejä, niin ei voi aina muistaa kaikkea. Mutta joo, tästähän mä teinkin tästä Scream 1. Lokakuussa tein ton videon, Kauhun 31 päivää videosarjaan. Ja jos teitä kiinnostaa mun miettiä Screamista, niin hei, suit yourself sitten vaan. Mutta tämähän oli niinku Wes Cravenin tämmönen niinku paluutyö, missä se sitten niinku palasi kauhun äärelle ja teki vähän niinku parodiaa niinku jo. Ja semmoista metahuumoria niinku ja kaikkea tämmöistä paljon. Scream 2 en ole nähnyt pitkään aikaan, kuten ei sitä Scream 3:stakaan. Pitäisi kyllä katsoa nääkin sitten. Scream 4 multa löytyy kyllä Blu-rayna. Se on se joku boksi. Sen ei ole tässä mihinkään mä oon laittanut se. No joo, näkin mä oon sen nyt tyrkännyt tänne. Mun mielestä, eikö tossahan se on, joo. No kai mä voin tässä nyt näyttää, mutta Scream 4, mä en oo todellakaan, tää pahviboksi on kyllä kärsinyt aika hyvin ja tossa vähän pölyäkin päällä, pitäis putsaa taas. Ja tää on muoveissa itse asiassa, tää Blu-ray täällä sisällä. Mä oon oikeastaan säilyttänyt tätä maskin takia, tämän boksin takia. Mutta täällä nyt mitään rahallista arvoa on, mutta kuitenkin on sen säilyttänyt sen ja kai nämä pitää katsoa uudestaan. Mulla oli Scream 4 joskus DVD:llä, mä ostin sitten, mä taisin nähdä, että toi oli vitosen tarjouksessa joskus CD, olisi toi boksi, niin mä sitä ostin. Joo, niin, en kyllä tosiaan oikeasti hei muista, mitä Scream 2 tapahtui. Mä muistan vaan, että Scream 2 tai Scream 3 ne kuvasti jotain Step-nimistä elokuvaa, mikä sitten perustuu Scream 1 niihin tapahtumiin ja näin. No sitten, vähän Hitchcockia, Scanboxi, Nordic-julkkana ja Spellbound. Tässä oli Gregory Peck ja Ingrid Bergman ja mä en kyllä nyt muista, mitä tässä oikein tapahtui. En hitollakaan niin kuin nyt taho kyllä muistaa. Mutta tämä varmaan katsoa uudestaan. Tämä on selkeästi niitä Hitchcockin semmosia, no ei niin tunnettuja elokuvia. Milloin tämä muuten oli tullut? Onko täällä 1945, joo. No tää on näitä, oikeastaan tämän jälkeen sitten alkoi tulee enemmän näitä Hitchcock-hittejä. Niin kuin, olisiko niin, että Shadow in a Doubt ja Saboteur, onkohan ne vanhempia? Mä en muista, mulla menee nyt vuosiluvut sekaisin. Ja välillä vähän vuosikymmenetkin sekaisin, kun puhutaan vanhemmista filmeistä, mutta joo, Noiduttu oli suomen kielen nimi tällä. Joo. Joo, yleensä niin kylmän järkevä psykiatri Peterson, eli Bergman, rakastuu silmittömästi uuteen komea mieskollegaansa. Peck. Näin. Onko hänen rakkautensa sokea, kun selviää, että mies on etsintä kuulutettu potilas, jota epäillään lääkärinsä murhasta? Taattua Hitchcock-jännitystä. No ei varmaan sitten ollut ihan niin kauhean taattua, kun en nyt niin hirveästi muista tuosta. Mutta ei se mitään, mennään eteenpäin. Sitten tämmönen, no kai tää tämmönen niinku klassikkoelokuvaksi niinku luokitellaan, mutta leffa, mitä mä en niinku ikinä oikein, en oo silleen päässyt sisälle, tai se voi johtua siitä, että mä en oo kattonut tätä kuin ehkä kerran vaan, mutta Tombstone, tää multa löytyy pohjoismaisena julkkana, ja tää on tää niinku, mikä tää OK Corralin siihen taisteluun sijoittuu, ja jotenkin mulla on semmoinen muistikuva, että olisin mä katsonut joku arvostelun tästä tyyliin tai jotain, mutta en muista milloin mä tän nyt viimeksi on sitten kattonut. Mä muistan, että mä oon ostanut tän DVD joskus. Korjaus.
Mulla on sellainen muistikuva, että mä oon joskus vienyt tämän vaihossa johonkin, ja sit mä oon ostanut uudestaan tämän saman julkaisun jostain tuolta niin kuin, kierrätyskeskuksesta tai jostain. Mutta alun perin mä oon ostanut tämän leffan joskus laivalta. Me ollaan oltu menossa, silloin kun mä ajoin kartingia, me käytiin aika paljon just Belgiassa, Saksassa, sitten tuolla Italiassa ja Euroopassa, Espanjassa, missä nyt ikinä oltiinkaan, niin me mentiin aika useasti omalla autolla, saatettiin mennä kisoihin, tai jos me mentiin, niin me mentiin aina sitten Suomesta Saksaan laivalla. Ja siellä oli sitten aina tämmöinen niin kuin pieni joku gift shop tai joku tämmöinen, niin siellä saattoi joskus olla jotain näitä, olisiko se ollut Finnlines, millä me mentiin? Joo, Finnlinesilla mentiin. Niin jotain tämmöisiä, niin kuin, just näitä halpis niin kuin julkaiset. Kyllä Scanboxin nyt semmoinen aika halpis julkaisija kuitenkin oli, jos nyt vertaa vaikka johonkin MGM:ään esimerkiksi. Mutta täällä on tämä filmiparatiisi-logo. Ja sitten se saattoi just olla niin kuin joku ihan muutama leffa, ehkä 4-5 kappaletta jotain leffoja. Niin sitten mä olin silleen, niin kuin, että pakko joku leffa saada ostettua, kun täällä on leffoja, niin mä ostin sitten Tombstonea. No, mutta tässä on siis Val Kilmeri ainakin muistaakseni vetää hyvän roolin tässä. Kurt Russell on tässä, sitten tässä on toi Sam Elliott ja mikäs tää, sanois nyt, toi Powers Puutti. Ai niin, tässä oli Michael Beanikin kanssa, joo. Joo, kyllä. Bill Paxton, Bill Paxtonia mä hain. Bill Paxtonia. Game over, man, game over. Joo, sitten mennään vähän näihin uudempiin Scanbox-julkkiin, missä on sitten tää erilainen logo täällä ja Bruce Willisin 16 Blocks. En ole tästä leffasta nytten, niin, tää on Richard Donnerin leffa, vittu mä unohdin se. Ja David Morse jälleen kerran pääsee elokuvaan, mutta vain sivuosa rooli. Silleen kyllä ikinä on niinku noita niinku päärooleja leffoissa, mutta joka tapauksessa 16 Blocks, en ole tästä luopunut, mä joskus kerran tämän kattonut ja muistaakseni tämä oli ihan hyvä. Ja jotenkin mulla on semmoinen muistikuva, että kun tämä leffa tuli, niin tämän oli tarkoitus olla tyyliin jotenkin niin kuin Die Hard niin kuin nelonen, mutta Die Hard nelonen tuli muistaakseni kyllä aika samoihin aikoihin tämän kanssa. Se voi olla, että mä muistan nyt jotain ihan hölynpölyä. Mutta älkää heittäkö näitä mun sanoja nyt leffa triviana. Mä kyllä sitten sanoin, jos mä muistan jonkun jutun oikein, niin mä kyllä sitten sanon, että näin se on. Mutta joo, Bruce Willis, sen piti, oliko se nyt joku Justin Long vai kuka tässä leffassa perkele nyt oli sitten se hahmo, vai oliko se edes Justin Long? Ei ollut, joo, kun se oli toi Mos Def, joo, nyt muistan ihan väärin. Mutta Bruce Willisin pitää joku pikkurikollinen niin kuin 16 korttelia niin kuin kuskata niin kuin elävänä johonkin, ettei sitä pikkurikollista tapeta. Tai sen pitää suojata sen turvallisuus tälleen näin. Tästä mä tulen puhumaan sitten tuossa Bruce Willis-urakassa jäsenvideoiden puolella, joten mä en rupea nyt tässä sen enempää tätä muistelemaan ja ihmettelemään. Mä katselen tämän sitten ihan tuoreeltaan ja sitten teen siitä videon. Mutta muistaisin nyt loppuviimeen kuitenkin, että toi on aika paljon saanut semmoista niin kuin negatiivista suitsutusta osakseen, että ei se kauhean hyvä leffa. No sitten, klassikko elokuvaa pukkaa. Brandon Lee, The Crow. Brandon Lee, viimeinen elokuva. Traagisesti mies menehtyi elokuvan kuvauksessa, kun häntä ammuttiin tämmöisellä niin kuin plänkillä. Sitten niin kuin, vai oliko se niin, että se plänkki panos niin kuin lähti ja osui sitä Brandon Leeta johonkin, en muista. Mutta kuitenkin traagisesti kuoli tämän elokuvan kuvauksessa. Ja tässähän Brandon Lee näyttelee tämmöistä, sitten on taas aikaa, kun mä oon katsonut. Tämä pitäisi katsoa uudestaan. Mä en muista tästä paljon mitään. Muuta kuin sen, että Brandon Lee näytteli jotain rokkitähteä vai mikä se oli. Mutta joka tapauksessa se kuolee tässä näin, tämä hahmo. Ja sitten siitä tulee tämmöinen niin kuin kustaja rajan takaa. Joo. Mutta kuitenkin harmi vaan, että Brandon Leen ura ei tästä niin kuin mennyt eteenpäin. Hän kuitenkin oli Bruce Leen poika ja oli myös hyvin taitava potkimaan ja lyömään ja muuta vastaavaa. Että Brandon Leeltä multa nyt ainakin löytyy semmoisia leffoja, mitä nyt tulee äkkiseltään mieleen. Niin tämä sitten toi Rapid Fire ja sitten tämä
totta kai tämä showdown in Little Tokyo, missä hän on Dolph Lundgrenin kanssa. En nyt sitten muista, oliko Brandon Lee ei kyllä tainnut olla hirveän montaa leffaa, joku ehkä 5 kappaletta vaan tai jotain sinne päin. Mutta multa löytyy tästä elokuvasta tämä Scanboxin Nordic-julkka. Ja kaipas tämänkin leffan voisi seuraavan kerran, kun katsoo, niin joltain paremmalta formaatilta kuin DVD:ltä. Et ehkä mun pitäisi joku 4K tai sitten Blu-ray hommata. Tosin niin kuin mä oon aikaisemmin sanonut mun videoilla, että välillä noin 4K-restauraatiot on semmosia, että sä oletat, että tässä vaiheessa, niin kuin, milloin 4K on tullut joskus 2016 vai milloin se on tullut 2015, niin kuin voisi olettaa, että jo kaikista tämmöisistä niin kuin NS hyvistä elokuvista olisi tullut 4K-restauraatio tai 4K-julkaisu, mutta välillä sitten tulee sellaisia yllätyksiä, että ei ole tullutkaan. Esimerkiksi joku Abyssikin tuli vasta ihan vähän aika sitten. Mä en ole tutkinut noita 4K-julkaisuja, tulevia semmoisia tai niinku olemassa olevia niin paljon, että mä tietäisin, että onko The Cross 4K-julkaisu. Voisin kyllä kuvitella ja luotan siihen, että on. Että ehkä sen voisi sitten, ellei sitten löydä kirppikseltä Blu-raylle tosi edulliseen hintaan, niin se on sitten eri asia tietenkin. Joo, sitten lisää klassikkoelokuvaa, jälleen kerran elokuva, mitä en ole kattonut pitkään aikaa, ja tämänkin voisi ehkä päivittää vaikka 4K:lle tai jotain, tai Blu-raylle, mutta Kevin Costnerin tanssii susien kanssa, meinasin sanoa Dances with the Wolves, ja tanssii susien kanssa samaan aikaan, mutta joo, tämä on taas jälleen kerran tämmöinen vähän Pocahontas-tyylinen tarina, missä sitten Kevin Costner on valkoinen mies, ja hän menee sitten tuonne hänen pitää voittaa intiaanit puolelle, ja sitten siellä on vihamielisiä sioux-intiaaneja, jos muistan oikein, ja sitten näitä niin sanottuja kilttejä intiaaneja, tai nykypäivänä sanotaan Native Americans, eli alkuperäisamerikkalaisia, mutta joo, kuitenkin, tämä taisi olla Kevin Costnerin ohjaama, joo, Kevin Costner on itse ohjannut ja tähdittänyt tämän ja näin, mutta en nyt muista tästä ihan kauheasti mitään, että pitäisi katsoa. Tämä on vähän semmoinen leffa. Mä oon mennyt monta kertaa niin kuin pistää tämän vähän niin kuin kiertoon. Sitten mä oon silleen, että mä en oikein muista tästä mitään, mutta niin kuin, onko tämä semmoinen leffa, mikä mun tarvii katsoa uudestaan tai säilyttää. Mutta kyllä mä tämän on sitten kuitenkin aina päätynyt säilyttämään hyllyssä. Koska onhan se Kevin Costner kuitenkin. Kyllä mä tykkään Kevin Costnerista ja vaikka Postmaniakin haukuttu ihan hemmetisti, niin mun mielestä se oli ihan ok. Se oli ihan fine elokuva. Mutta sitten on kyllä huippuelokuvien huippuelokuva, tykkään tästä kyllä kovasti. Ja tämä on sitten Stephen Kingin The Dead Zone. Ja hei, Christopher Walken on mies, joka joutuu onnettomuuteen ja sitten hän pystyy ihmisiä koskettamalla näkemään näiden ihmisten tulevaisuuteen ja niin edespäin. Sitten se alkaa yrittää estämään kaikkia tapaturmia ja näin. Ja sitten Martin Sheen näyttelee tämmöistä kusipäistä jotain paikallista politiikkoa, joka haluaa presidentiksi asti päästä. Ja sitten se koskettaa sen kättä ja se näkee sitten, että tämä kyseinen presidentti meinaa painaa sitten, että hänestä tulee presidentti ja hän aloittaa ydinsodan. Ja tämä on ollut kyllä aina, tämä on vähän tämmöisiä niin kuin pikkuelokuvia niin sanotusti, että tämä ei ole mikään semmoinen, että olisi isot lavasteet, mutta tässä on tämmöinen niin kuin hyvät näyttelijät ja hyvä yksinkertainen niin kuin premissi siis silleen, niin kuin, että niin tässä oli Tom Skerritt oli kanssa jo sitten vielä näiden herrojen lisäksi sitten, mutta joo, olikohan se niin, että ei nyt mä muistin väärin, joo, mä rupesin miettimään, että Pitikö ton John Carpenterin alun perin ohjata Dead Zone, mutta se taisi ollakin Firestarter, mikä sen piti ohjata alun perin. Mutta sitten kun The Thing ei menestynyt, niin sitä ei niinku otettu sit ohjaamaan. Niin se taisi olla. No sitten, jos meillä klassikkoelokuvia tässä on ollut, niin nyt sukelletaan sitten oikein sinne syvään päähän. Joo.
Meikäläiseltä löytyy tämmönen hieno elokuva kuin Halloween 6, The Curse of Michael Myers. Itse asiassa aika monessakin julkaisussa tämän elokuvan nimi on vaan Halloween, The Curse of Michael Myers, mutta täällä lukee kyllä toi kutonen tossa niin kuin pienellä. Tai sit se on mennyt multa vaan ohi, kun se on tosi pienellä. Mut joo. Tää nyt taisi olla sit se ihan director's cut, koska tästä elokuvasta on olemassa myös producer's cut, joka on sitten eri lailla paska kuin niinku tää. Vai oliks tää vaan theatrical cut ja sitten että tästä oli niinku theatrical cut ja producer's cut, että oliks tästä edes mitään director's cutia olemassa tai mitään. Okei, no mutta tää on niin sanotun Thorne-trilogian päätösosa. Thorne-trilogia alkoi siitä Halloween 4:sta. Ja sitten viitosen lopussa tuli tää mystinen äijä, joka ampuu kaikki poliisiasemalla ja sitten päästään Michael Myersin vapaaksi sieltä. Ja sitten sitten tulee nämä kaikki incest-jutut tähän, että Michael Myers on sen sisaren tyttären niin kuin saattanut raskaaksi ja sitten se on saanut lapsen. Ja tulee nämä kaikki ihmekuviot, että aletaan se niin kuin yliselittämään sitä, että minkä takia Michael Myers tappaa juuri näitä hänen sukulaisia ja tälleen näin. Aivan, mä en jaksa alkaa selittämään niin kuin todellakaan niin kuin tätä juonta, koska it doesn't make sense. Se on niin vitun paskaa. Ja sitten tässä on toi, onko se Paul Rudd vai mikä se nyt on tässä? No kuitenkin tämä, joka näyttelee Ant-Mania. Eikö se ole Paul Rudd? On. Niin se on tässä sitten pääosassa. Ja riippuen niin kuin kumman version katsoo, niin oliko se toisessa Michael Myers päihitetään niille jollain Magical Stones ja sitten toisen version lopussa se Paul Rudd vaan hakkaa sen jollain rautaputkella tyyliin kuoliaaksi. Ja surullista, mutta tämä jäi Donald Pleasence viimeiseksi elokuvaksi. Joo. Huhhuh, mitä paskaa, mutta se on niin paskaa elokuva ja se kuuluu Halloween-sarjaan, niin se on mulla hyllyssä kyllä, mä en siitä aio luopu. Joo, sitten tämmönen leffa, tää kuuluu tähän tämmöiseen jokin Men of Action-sarjaan, ja tämä on Van Dammen In Hell, ja tää oli tämmönen leffa, missä Van Damme joutuu vankilaan jossain ulkomailla, olisiko se ollut venäläiseen vankilaan vai miten se, Joo, ja täällä on muuten ihan hyvin, haluatteko kuulla suomenkieliset takakanstekstit? Här får du se Jean-Claude Van Damme som du aldrig sett honom tidigare i en truvärdig historia med suverent skådespeleri. Joo, en aio lukea kokonaan, mutta uskon tämän jälkeen, mutta täällä on niinku suomenkieliset tekstit, niin siellä on ruotsinkieliset tekstit, samat noin, mitä tuossa ruotsin kielisissä teksteissä. Tässä ei ole suomenkielisiä takakansitekstejä, mutta sitten kuitenkaan, vaikka niin luvataan. Mutta kyllä tässä suomenkieliset tekstitykset oli kuitenkin. Ja nyt vasta itse asiassa huomasin, että täällä oli tämmöinen virhe. Onkohan jos jossain muissakin samanlainen virhe sitten? En tiedä sille, että jos alkaa settimään, niin voisi ehkä löytääkin mahdollisesti. Mutta joo, jossain, muistaakseni, no kuitenkin jossain ulkomailla, Van Damme joutuu vankilaan ja sitten se, oliko siinä joku tämmöinen, että niillä on semmoisia, joo, siellä ne niin kuin vankilajohtajat järjestää jotain tämmöisiä, niin kuin siellä vankilan pihalla jotain tappeluita, ja Van Damme sitten alkaa ottaa osaa niihin, ja sitten sieltä alkaa tulee just silleen, että joo, sieltä toisesta vankilasta tulee joku vankilajohtaja, joka on ottanut hänen vankilastaan parhaan tappelijan mukaan, ja sitten silleen, että se haastaa tämän toisen vankilajohtajan silleen, että ota sä sun paras tappeli ja pistetään ne taistelemaan keskenään. Niin kuin tämmöstä, ihan niin kuin mielivaltaista toimintaa tietenkin, mutta joo. Muistaakseni ihan pätkä ei mikään todellakaan. Mä oon jossain leffapäiväkirjassa muistaakseni tästä puhunut. Ja, tai jossain leffapäiväkirjan jaksossa on puhunut tästä leffasta ja näin. No, ei sit sen enempää. Sitten mennään elokuvaan nimeltä Malena, oi. Monica Bellucci-filmi, missä Monica Bellucci näyttelee tämmöistä italialaista naista, joka on menettänyt miehensä sodassa. Joo, hän on lähtenyt toiseen maailmansotaan ja mies on menetetty. Ja sitten
Kaikki kylän pikkupojat tai nuoret pojat haaveilee vaan Monica Bellucista ja on silleen, että ui, joku kuuma ja niin kuin runsas nainen ja mitä kaikkea ne tässä niin kuin on silleen, ai ja ihana nainen. No en voi syyttää näitä poikia, koska Monica Bellucci on, se on todella hyvän näköinen nainen. Ja mun yksi suosikki niin kuin näyttelijä Täristä, ja sen takia mulla tämä leffa on, koska mulle tämä muuten olisi, jos tässä ei olisi Monica Bellucci. Joo. No sitten tässä käy silleen, että tämä Monica Bellucci niin kuin selvitäkseen, hän alkaa sitten vehtaamaan natsiupseerien kanssa, jotka pyörii tuolla Italiassa. Ja no sitten tässä jossain vaiheessa amerikkalaiset tulee ja vallottaa Italian sitten, ja sieltä sitten Mussolinin hirmuvalta niin kuin, tai aikakausi päättyy, ja sitten siellä niin kuin aletaan, Italian kansalaiset alkaa sitten kurittamaan näitä naisia, jotka on natsiupseereiden kanssa vehdannut, ja sitten ne niin kuin, tämä on ihan historiallisesti akkuraate juttu, että niille naisille tehtiin sitten silleen, että ketkä oli ollut näiden natsiupseerien kanssa, niin niiltä ajettiin tukat pois ja kokonaan, ja sitten tyyliin räittiin päälle ja potkittiin ja jätettiin johonkin kadulle sitten vaan niin kuin riutumaan sinne, ja niin kuin, että riistettiin niin sanottu tämä niin kuin dignity sitten. Ja mutta sitten tässä käykin silleen, että Monica Bellucci mies ei olekaan kuollut, ja hän saapuu sitten sinne, ja sitten tässä lopussa tyyliin nämä kaikki kylän ihmiset, naiset alkaa kunnioittamaan sitä sitten taas tai jotain. Mutta kuitenkin tämä on ihan katsottava elokuva, ja ehdottomasti Monica Bellucci takia. Se auttaa aina, kun on Monica Bellucci leffassa, mutta tämä ei nyt mitenkään ollut semmoinen niinku huono elokuva. Toisin kuin tuossa yhdessä jaksossa mä näytin ton, näitä mun replay, viime jaksossa mulla oli näitä replay-julkaisuja, niin siinä oli tämä, mikä sen leffan nimi nyt oli. Se on mulla tässä näin. Under Suspicion, missä oli Gene Hackman ja Morgan Freeman. Se oli paska leffa, ja se on mulla vaan siksi, kun siinä on Monica Bellucci. Mutta toi on ihan ok leffa, toi Malena. Ei nyt varmaan kaikkien pala kakkua, mutta kuitenkin. Sitten. Scanboxia lisää. Tämä jakso on pyytetty pelkästään Scanboxille. Tämmönen elokuva kuin Miss Bala. Ja tää oli ihan niin kuin mun mielestä hyväkin leffa. Ja tämän mä sain lahjoituksena. Tai no, lahjoituksena, mutta kun sain silloin kerran siltä mun ex-appiukolta läjän vanhoja leffoja ja sen koko kokoelmaa näin, niin sieltä tuli tämäkin sitten mukana, ja mä kattelin tämän. Tämä oli kyllä ihan hyvä, ja päätin siis pistää sitten omaan hyllyyn. Tämä siis kertoo tämmöisestä nuoresta meksikolaisesta naisesta, jolla on unelma voittaa missikisat, jotkut paikalliset missikisat, ja sitten mä en muista nyt minkä takia, mutta se joutuu rikollisliigan niin kuin käsiin, siis rikollisliiga sitten kidnappaa se, ja sitten se rikollisliigan tai huume jonkun kartellin johtaja sitten ahdistelee sit sitä ja kaikkea, niin kuin ottaa hän sen itselleen ja tälleen raiskaa sen ja kaikkea tämmöistä pahaa, ja sitten tämä neitokainen pääsee sitten kostamaan sitten loppuviimeen sitten tässä. Kenenkäs ohjaus tämä oli? Joku, on taas niin pientä tekstiä, että en saa selvää. Mutta aika tämmöinen niin kuin Tarantino Rodriguez hengessä tehty elokuva siis siinä mielessä. Joo, tässä nyt ei niin kuin välttämättä mitään heidän semmoisia troopeja, mutta vähän semmoinen niin kuin tuli mieleen, että joku Robert Rodriguez olisi voinut tämän tehdä. Joo, täällä on joku The Bullet Queen tämmöinen niin kuin lisänimi tässä, mutta joo. Ihan hyvä leffa, sanotaanko näin. Sittenpä löytyy tämmönen elokuva kuin Mulholland Falls, ja tää oli sitten tämmönen vähän film noir tyyppinen 50-luvulle muistaakseni taisi sijoittua. Tässä on Nick Nolte, Melanie Griffith, Jess Palminteri, Michael Madsen, Chris Penn ja John Malkovich. Sekä sitten toi Jennifer Connelly on tässä sitten pienessä roolissa kanssa. Ja tässä tutkittiin niin kuin yhden nuoren naisen murhaa, joka löytyy muistaakseni jostain aavikolta. Mihinköhän tämä nyt sijoittui? Los Angelesiin 50-luvulla, joo.
Tunnetun viettelijättären murha tuo paikalle kuuluisan poliisiryhmän, joka ei pelkää rikkoa protokollaa, mikäli tilanne niin vaatii. He pelaavat omilla säännöillään. Ongelmia syntyy, kun salaisuudet juontavat juurensa jopa heidän ryhmäänsä asti. Joo, muistaakseni jotain rikasta äijää epäillään siitä, että se on jonkun viettelijättären vienyt kotiinsa ja sitten se ruumis löytyy ja sitten nämä poliisit alkaa sitten tutkimaan. Muistaakseni ihan semmoinen katsottava elokuva, ei mitkään semmoinen superihmeellinen. Ja jos mä muistan oikein, niin tässä lopussa oli vähän jotain twistiä sitten. Just no toi viittaa, että jäljit johtavat heidän poliisiryhmään asti, niin se varmaan liittyy sitten siihen jotenkin. Mutta joo. Muistaisin, että Jennifer Connelly näytteli just tota naista, joka on murhattu. Ja sen takia sitä ei lue tässä etukannessa ollenkaan. Mutta joo, tää oli Directed by Lee Tamahori. Okei. Olipas yllättävä nimi, en ollut ajatellut. No sitten, mennään Lee Tamahorista sitten vaikka ja Jackie Chanin ja New Police Story-elokuvaa. Ja mulla on se vanhempi Police Story VHS-nä, itse asiassa UK-kasetti löytyy, vaikka siitä sais DVD-nkin ja löytyy varmaan jostain Blu-ray-bokseistakin ja tommosista, mutta mulla nyt löytyy se tuolta vaan tommosena UK-kasettina toistaiseksi. Ja sitten tämä New Police Story. Oliko tässä nyt sitten jotenkin silleen, että tästä on aikaa kun mä oon kattonut, mutta olisiko tämä nyt ollut se leffa, missä Jackie Chan sitten poliisiryhmänsä kanssa kohtaa sitten tämmöisen niin kuin joukon tämmöisiä vähän niin kuin nuoria rikollisia silleen, että ne on semmoisia vähän niin kuin trendikkäitä tyyppejä ja sitten ne tyli tappaa Jackie Chanin koko porukan ja sitten Jackie Chan joutuu sitten lopuksi niin kuin yksin taistelemaan. Että jos mun viimeisessä leffapäiväkirjan jaksossa puhuin Gorgeous-elokuvasta, missä niin kuin ei ole mitään vaaran tunnetta, niin tässä elokuvassa muistaakseni on semmoinen vaaran tunne, että tämä on niin kuin tämmöinen totinen Jackie Chan-elokuva. Ja niin, mitä kuolemaa halveksivat BMX-fillarimestarit? Se on kyllä hyvin kuvailtu. Komentaja, palkittu veteraani, kunniamerkin sai, roistojen nöyryyttävä, yksityiselämä ruvella. Joo, roistot, nuoret teknonikkarit. Tämä on kyllä hyvä. Nuoret roistot, tänne on roistot, on nuoret teknonikkarit, kuolemaa halveksivat BMX-fillarimestarit. Joo. Missio, soluttautuminen, tiimin kuoleman kosto. Muistin sitten ihan oikein. Tulos, Jackie Chan on palannut juurilleensa. Joo, joo kyllä tämä niinku, muistaakseni tämä oli ihan näitä tämmöisiä, niinku, ehkä ihan parhaimmistoa, mutta kuitenkin ihan solid ja menevä Jackie Chan-leffa. Ja mä tykkään kyllä nähdä oikeasti välillä näitä totisempiakin Jackie Chan-leffoja. Voi perkele. No, sitten löytyy tämä Van Dammen Order. Tämähän oli leffakalenterissakin. Ja tämä oli leffapäiväkirjajaksossakin jo. Mä en jaksa tästä nyt alkaa tästä selittää yhtään sen enempää. Mutta tässä oli tosiaan tämä, mikä Brian Thompson oli se näyttelijä nimi, joka näyttelee siis tuossa Cobrassa ja Mortal Kombat 2. Niin tässä on just se sama näyttelijä, se iso leukainen kaveri ja tälleen näin. Mutta joo, tää oli kyllä niinku kököintä Van Dammea, mitä on pitkään aikaan nähnyt. No, sitten on elokuva nimeltä Pool Boy Drowning Out the Fury. Ja tässä on pääosassa sitten Herkules-sarjan Kevin Sorbo ja sitten Machete-elokuvistakin tunnettu Danny Trejo. Ja tossahan lukeekin tossa kannessa, että Danny Machete Trejo. Että se on jo saanut, ei ollut Harold Opiop Sakata kuitenkaan. Se on vähän saman tyylinen kyllä. Joo. Tämä on aivan siis pähkähullu filmi. Tästä olisi itse asiassa kiva joskus tehdä vaikka, tämä on semmoinen, mistä olisi voinut, tai voisikin tehdä vaikka Ossin kulttikelat video, mutta siis tässä on just tämmöistä huumoria oikeasti. Tämä on niin kuin, miten se nyt sanoisi, kun Masette vähän laukas semmoisen pienen niin kuin boomin tämmöisille niin kuin väkivaltafilmeille. Ja sitten tämä niinku vähän niinku parodisoi sitä. Mutta itse asiassa minä vuonna Masette tuli. Tämä on mun mielestä kyllä tullut, on tämä siis tullut sen jälkeen. Tämä on tullut 2011. No kuitenkin. Tämä niinku parodisoi sitä. Danny Trejo on tajunnut tämän jutun, jos on lähtenyt mukaan. Se näyttelee jotain rikollispomoa tässä. Mutta Kevin Sorbo on joku ihme pool boy, se käy putsaa ihmisten altaita. Ja mä en muista todellakaan, että minkä takia se nyt sitten sekaantui johonkin
rikollisliikan, huumeliikan johonkin taisteluihin, mutta tässä on just semmoista huumoria, että niin kuin Danny Trejo on silleen, että vittu, jos et sä tottele, mä syötän sut mun koirille, niin siellä on semmoisia niinku pehmolelukoirat, niinku semmoiset niinku syö, nakertaa jotain niinku ihmisen jalkaa tai jotain sille, siis semmoista niinku, että on niin, niin halpa tuotannolla tehtyä ja niinku, on vähän pukeisia naisia ja kaikkea tämmöistä, mutta no lifeguard on duty, joo. Tää pitää kyllä katsoa ehdottomasti uudestaan, tää Pool Boy. Ei hitto. Mä muistan vaan, että tää oli niin, niin typerä filmi, että toi oli hauskaa. Sitten lisää. No ilmeisesti Jackie Chan on ollut tämmönen Scanboxin suuri suosikki. Ja tässä on sitten Jackie Chanin superkopia. Mikähän tää? Täällä oli joku toinenkin nimi tällä leffa. Mä en nyt muista hitollakaan, mikä se on. Mutta tää on näitä kyllä, mitä mä oon nähnyt jo aika lapsena. Niin tää on tullut 92, joo. Tää on näitä niinku mun ekoi Jackie Chan, mitä mä tutustuin Jackie Chan leffoihin. Oli niinku, mä näin Super Cupin, Mr. Nice Guyn, Thunderboltin, Who Am I, niinku, ja Rumble in the Bronxit, tämmöset. Ne oli niinku ekoja. Ja sen jälkeen vasta nähtiin näitä Shanghai Nightsia ja Shanghai Noonia ja Rush Houreita ja tämmösiä. Ja sit me niinku, no ne oli kaikki meille vaan niinku samanlaisia leffoja mulle ja mun friendille. Ne oli yhtä semmoista samaa sekamelskaa. Ihan sama, oliko se Honkkarissa, niinku, onko se Honkkari-filmi vai joku Jackie Chanin Hollywood-filmi. Ne oli kaikki samaa. Ne oli kaikki vaan samaa niin kuin meille. Että juu, Jackie Chan tekee sitä. Mutta joo, mä en nyt oikein kyllä tästä leffan juonesta muista paljon mitään, mutta tää on näitä Honkkari-leffoja kuitenkin Jackie Chaniltä. Ja niin, en muista, että kyllä mun ehkä semmoisia ehdottomia suosikkeja on Mr. Nice Guy ja sitten toi Who Am I? Ne on semmoisia, niin kuin, mitkä on omassa muistissani sille, että ne on niitä parhaimpia niin kuin näitä ysäri Jackie Chanejä. Mutta no joo, ei siitä sen enempää. Puhutaan siitä sitten. Ei sitä tiedä, jos vaikka jossain vaiheessa mä teen joku Jackie Chan-urakan sitten, kun Bruce Willis-urakan on saanut tehdä. No, nyt kun puhuttiin Thunderboltista, niin tässä se nyt sitten on, Jackie Chanin Thunderbolt. Nämäkin on siis semmoisia, että mä oon tilannut just CD-onista näitä, niin mulla on sen takia näitä just näillä niinku, nämä on näitä Nordic-julkia, ja osa mulla sitten on just jotain Ruotsin julkaisuja, mikä on tosi ärsyttävää just silleen, että kun sä oot ui, Jackie Chan, niin kuin esimerkiksi Who Am I? Mä oon silleen, että joo, nyt mä tilaan Jackie Chanin Who Am I? Ja sitten sieltä tulee himmarihömmärä kansilla Who Am I? Onneksi siinä kannessa sentään lukee Who Am I, eikä mikään Vemedy tai joku. En mä tiedä, mikä ruotsiksi on niin kuin Who Am I, mutta niin kuin, joo. Mut, joo. Tää siis, joo, niin mä rupesin niin kuin meinasin alkaa lukea niin kuin takakansitekstiä, mutta siis Jackie Chan on siis tämä on kilpa-autoilu maailmaan niin kuin sijoittava elokuva. Oliko tämä miltä vuodelta? 95. Tämä on vähän niin kuin Hong Kong-versio tuosta Days of Thunderista. Kaikki. Tästäkin kyllä aikaa, kun mä oon tämän Thunderboltin nähnyt. Mutta tässä oli joku, että oota, no mä luen nyt tämän. Tung Foho on entinen kilpa-autoilija, joka työskentelee mekaanikkona isänsä korjaamolla. Töiden ohessa Tung auttaa poliisia laittomasti virtettyjen autojen ratsaamisessa. Eräänä iltana haaviin tarttuu ammattirikollinen ja sivutoiminen kilpa-ajaja Cougar, joka vakuuttuu Tungin ajotaidosta ja haastaa tämän kilpailun. Kun Tung kieltäytyy kunniasta, ottaa Cougar järjemmät menetelmät käyttöönsä saadakseen tahtonsa läpi. Mä muistan, että se Cougar oli just joku, se on joku länsimaalainen näyttelijä. Ja näissä, useasti näissä, just näissä 90-luvun Jackie Chan-leffoissa, niin pahikset on just jotain länsimaalaisia. Ja niin, ei kai. Tämä oli Gordon Chanin ohjaama leffa. Joo. Mutta tämä on mun mielestä ehkä Jackie Chanin semmoista niinku parasta aikakautta niinku meikäläiselle. Siis silleen just nämä 90-luvun honkkari Jackie Chanit. Että ne on niinku sitä kaikista, se on mulle se kulta-aika. Onhan sitten kaikkia muitakin hyviä leffoja, vaikka Wheels on Wheels ja tämmöisiä näin. Mutta niin, ei, mutta onhan sekin tullut 90-luvulla. Joo, no en muista. No. Katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun mä pääsen mun VHS-kasetteihin, niin sit se mulla on VHS:llä, niin katsotaan sitten. Ja sitten hei, viimeinen
leffa, filmi tähän jaksoon, niin on sitten vielä uudempaa Scanboxia, ja tässä on tämä uudempi Scanbox-logo. Tästähän se muuttui muistaakseni sitten vielä siihen semmoiseen erilaiseen S:ään, mutta Sinister, modernia kauhua 2010-luvulla tullut, 2012, joo. Tässä on tuo Ethan Hawke on pääosassa tässä, ja tämä kertoo siis semmoisesta perheestä, ne muuttaa uuteen taloon, ja sitten ne löytää jotain semmoisia niin kuin kasettinauhoja, ja ne katsoo niitä, ja sen aikaisemman asukkaiden jotain nauhoja sieltä, ja sitten siinä oli jotain, että sitten ne alkaa tapahtua ne tapahtumat tälle perheelle, mitä niillä videolla tapahtuu, ja sieltä videolta niin kuin paljastuu jotain karuja juttuja, ja tästäkin on taas aikaa jälleen kerran, kun mä oon tämän leffan kattonut, mutta mä oon aina muistanut, että tää on ihan, mä oon kaksi kertaa kattonut, ja mä oon muistanut, että tää on ihan hyvä leffa, tai että mä oon itse tykännyt tästä leffasta, mutta hirveän moni on kyllä sanonut, että mä muistan vaan, että mä oon tyttöystävän kanssa kattonut tämän joskus, ja se oli silleen, että ihan paska leffa ja tälleen, vai eikö se taas olla silleen, että se on, eikö joo, niin taisi olla silleen, että se on nähnyt tämän leffan, ja mä oon joskus ehdottanut, että katsotaan tämä, ja sitten se on sanonut, että ei, tuo oli ihan paska leffa, ja tälleen. Mutta siis, niin kuin mä oon sanonut, modernista kauhusta, mä en niin hirveästi välitä, ja tämä on sitä, mutta tämä on niitä harvoja, mitkä on silleen, niin kuin, että tämä oli ihan hyvä leffa, tai silleen, niin kuin, ihan katsottava, ja oon tykännyt sitten säilyttää niin kuin, hyllyssä kuitenkin. Joku semmoinen piinaava tunnelma tässä oli, tämä on mikä Scott Derricksonin ohjaava leffa. Joo. Mutta se mun pohjoismaisista Scanbox-julkaisuista, palataan Scanboxin äärelle sitten jossain vaiheessa, kun aletaan käymään suomalaisia DVD-julkaisuja läpi, tai sitten kun käydään noin, mun muistaakseni niitä suomalaisia Scanbox niin kuin yksittäisille leffoja ei mulla ihan hirveästi ollut, mutta kuitenkin. Mullahan olisi tässäkin jaksossa ollut kaksi Ilsa-elokuvaa, mutta mä olen ostanut niin Ilsa-boksin, niin mulla ei enää niitä irto Ilsa-DVD:itä sitten ole tuossa hyllyssä. Mutta niin, ei kai mulla muuta niin tältä osaa ole, ja tää videokin on aika pitkä jo, niin turhaan mä teitä täällä enää viivytän. Ja meillä on vielä kaksi jaksoa noita pohjoismaisia DVD-julkaisuja jäljellä, ja sitten sen jälkeen otetaan jotain muuta. Mä saatan ehkä ottaa nyt sitten ne MGM:n Suomi-julkaisut, tai sitten mä saatan ottaa jotain Blu-ray-julkaisuja tai 4K-julkaisuja. En ole vielä päättänyt, mutta kuitenkin menen oman tahtoni mukaan tässä videosarjassa, ja sekä sitten teidän katsojien, jos te ehdotatte siellä jotain, niin teidänkin mielen mukaan sitten otan teidän mielipiteen huomioon tai halut huomioon siellä, niin minä sitten voin käydä niitäkin läpi. Mutta joo, seuraavassa jaksossa meillä on sitten vähän taas tuommoista tsekalaisempaa settiä, muutamaa eri julkaisijaa, ja sitten viimeisessä jaksossa me käydään pohjoismaiset niin kuin DVD-julkaisut, viimeisessä pohjoismaiset DVD-julkaisut jaksossa käydään sitten Universalit ja Warner Brothersit läpi. Mutta nyt mä lopetan tämän videon. Kiitos kaikille, ja nähdään seuraavan videon parissa, mikä se sitten ikinä onkaan.